Joo, sunnuntai ja eipä tänään sitten olekaan mikään kauhean lämmin päivä enää, mutta tässä riittää nyt hiukan muutamaksi tunniksi sateetonta. Sitten rupeaa kai sataankin pidemmäksi aikaa, niin otetaan noin motoketut ja tehdään vähän pieni lenkki tuossa. Sitten ne jätetäänkin tonne katokseen taas. Eilen lehtiä keräilin tuolla koneella. Sillä on hyvä noin isommat määrät aina kerätä. Samalla näkee sitten noin kivekki tuolta alta, mitä on sitten talven aikana siirtynyt. Ei käy samalla tavalla kuin viime keväänä kävi. Tuota PT:n takalasi meni rikki. Niin tuolla on turvallisempi kerätä. Mut joo, täytyy noin motoketut valmistella jouhalti. Joo, katsotaan noin paineet prenkaista vielä. Ei tossa ollut kyllä tossa no pikaesitteessä ollut mitään noista paineista, rengaspaineista puhetta, mutta katsotaan suurin piirtein mitä siellä nyt on. Eipä nuo vuoda kylläkään, mutta siellä on kilo. No eipä ole syytä laittaa enempää, luulenpa. Olisi kyllä, täytyy selvittää mikä tässä olisi paras. Kilo sielläkin. Jos ne vuotaisi, niin kyllähän nämä nyt olisi sitten jo tyhjät ollut talven aikana. Ihan samat on kaikki. Joo, me tehdään semmonen pikkuajelu tuossa lähinnä. No, sepä onkin. Tää on nyt mukava tää. Tämä pumppu. Täällä on enemmän. 1,6. Pitäisiköhän tuohonkin laittaa taakse sitten 1,6. Kevyemmin se kulkee kuin kovempi rengas, mutta myös sitten
Niin. Kun kevyempi ajettava, mutta on myös sitten kovempikin. Että. No joo, tuo jousitus on kyllä pehmentynyt tuossa siitä, mitä se uusi oli. Että. Täytyy nyt selvittää noille renkaille, mikä on se ihanne. Miksi tuossa oli sitten 1,6, muut oli yleensä kilon paikkeilla, mutta katsotaan. Joo. Toi on vissiin vähän. Noin. Täällä on vähän ahdasta. Joo, täytyy plymouttia siirtää tuosta. Se on meinaa oikeasti edessä. Kunnes pääsee sen kimppuun. En mä nyt vielä. Vaimo löysi ketuhännät. En taidot ole tietenkään, mutta... Mutta oikeasti on ketuhännät, vaikka oikein karvat lukevat. Niin, karvahännät. Joo. Osaat perustaa sen, kun tämä pimoutti on. Tämän saa varmaan käännettyä täällä. Kypärä sieltä ei. Laitaanko se kypärä? En mä nyt laita tolle matkalle. En mä tolle matkalle laita. Niin näitä ei ole vielä putsattu. Oi. Ei, kun ei ole vettä. Nyt on. Ei ole vettä. Niin. Nämä täytyy pestä sitten lukoon. Sitten kun tulee tuossa vähän parempaa elämää. Tulee oikein kunnolla keli, sellaiset kelit. Kyllä toi etuhaarukka välillä rutsahtelee. Etuhaarukka välillä rutsahtelee. Joo. Rutsahtelee. Karkaa. Näköjään karkaa, sinä karkaa. Noin. Tää laseja tarvitsee. Joo, semmonen pikku lenkki tuossa. Vilkut toimii. Joo. Ei tarvi, kun siellä on se päiväajovalo. Ei tarvi, kun siellä on se päiväajovalo. Se palaa aina. Täällä palaa mikki. Kyllä palaa. Onko se virrat päällä? On. Hetkinen. Kyllä se palaa se kehys siinä. Niin ajovalo ihan turhaa. Montulla. On täällä jo aika viiletä vielä. 6 astetta lämmin. Montulla. Niin. Käydään katsomassa toisesta suunnasta harvennushakkuumaata.
lasit. Pakko laittaa, mun valuu vesiin. Ei, mutta jos mennään tuolta takaisin, kato tuolta. Tuolta. Silti, koko ajan valuu vesi. Jaa. Tää on niin kovin tuo viima. Kato, tänne on tuotu tommosia. Kappas vaan. Onko ilma? Joo. Elikkä tuolla jossakin nyt on sitten se hakkualueen reuna. Tää on sitä soramonttua, mikä on tota suurin piirtein 10 vuoden työmaa oli. Mennään tuolta takaisin. Joo, on täällä vähän turha viileitä vielä ajella. Ja ensi viikolla kyllä menee, niin ei tota... Niin tulee pahan tääkin nyt tehtyä sitten. Ennen kuin pääsee sitten kelit lämpenemään. Jaha, tästä on heppa mennyt. Aha, täällähän on tota... No se on täällä kaatanut. Aha. Ilmankos. Täällähän se on myllännyt. Ja täällähän se on sitten käynytkin. Nää on kuitenkin siltä ajalta, kun... Mutta noihan taitaa olla vanhempaa puustoa, noi tuolla. Ja näähän on se, sen... Tän hiakkakuoppa ajoilta nämä puut täällä. Tää hiekkakuoppa jatkuu tonne suurin piirtein kilometrin verran. Joo. Hevon kakka. Ei täällä nyt kauheesti ole kaadettu. Vaimo heti testii. On se tuollakin vähän. Vaimo tuskailee. Joo. Pienoinen yllätys, että se...
pienoinen yllätys juu, että se sitten tuli tänne. No, onhan täällä tietysti harvennuksen paikka. Toi on kans mysteeri tuo työmaa, vanha työmaa koppi. Kun se ilmestyi tänne vasta sen jälkeen, kun tää soramonttu homma loppui. Tuo näkyy myös siinä videollakin. Oho. Kato, mitkä tassun jäljet. Onhan toi koira. Se on koira vissi. Kai iso koira. Ei oo koira. Mikähän tassun jälki tuo? No, ilmes. Se oli susi. Missä tähän nyt oli? Se on vaan yksi jälki jäänyt siihen. Se on juostut tosta. Toi hevonen on vissiin mennyt tänään. Ei. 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 Pitäis meidän nyt soittaa, kun sanoit, että soita aina tulostasi. Joo, pitää. No, tää on tämmönen kylmä viima. Vaikka on lisää vaatia, niin mä laitan oikein kunnolla. Ei, mutta kun naamalle tulee. Niin naamalle tulee.
No mennään nyt tuolta mäki sitten, toi pelto tuolta sitten. Niin. Mm. Sitten takaisin taas. Ei oo ihan vielä motokettu ilmaa tämä. Vilikko. Kyllä tää on huomattavasti pehmeämpi kuin silloin uutena. Tää oli tosi kova tuo jousitus. Tää on pehmentynyt. Tässä olisi hieno talon paikka. Ei.
Jätetään tuon Plymouthin taakse nyt vielä. Siinä on virrat pysyneet. Joo. Testi on jo tehty ja kaikki toimii, niin sitten vaan pestä, kun tulee ilmoja. Takaisin häviin. Oli hauskaa kyllä. Joo, nyt ruvetaan sitten hommia tekemään. Tässä on se hännä. Niin, tuommoiset hännät laitetaan vielä roikkuun johonkin. Ne pitää saada sille nopeasti pois sitten. Kun... Joo. Täytyy varmaan ruveta tuohon mä tänään verstaalle hommiin tuon Civicin kimppuun. Mutta ensin mä tarvitsen tehdä vähän Popcat-hommia tuossa on. Ja en minulta lehtiä tarvitse tänään kerätä, kun